Siinä toimi oli yksi heikin. Toivottavasti tekniikka tuossa on liukkeita vielä. Sitten siellä palaa ilmeisesti. Se on heikin. Harmintai. Voi harmintai. Ihminen muovia tuli kolmantena toista. Täällä on vähän miestä varmasti ja ne hyvä. Mutta Heikki säilyttänee. Sen takia hän ei tullut varikolle, koska hän yrittää ajaa tuon maalin. Niin Heikki säilyttänee tilan suhteessa klokkiin ja tuohon nimenomaan katsomaan klokkiin. Kyllä hän on kierroksella jäädä. Tosi mielessä urheilua, niin siinä Heikki joo. Tuli kolmannasta kisua sitten aika nopeasti sieltä. Tuli Hasselmalla kirjaaminen hetki autossa elua verkkeellä. Mutta näyttää, että